Morjesta, tässä Alexander ja tänään tehdään Sesam tiikerikakkua. Tämä on niinkin yksinkertainen homma, että mä teen niinku tavallaan tiikerikakun ja laitan sen vuokaan, jossa mulla on leivityksenä sesamisiemeniä. Ja sehän tapahtuu ihan näin, että rasvaa eka kakkuvuokaa ja sitten ne sesamisiemnet sinne ja pieni pyöritys. Ja tosiaan tiikerikakkuhan on siis tämmöinen yksinkertainen rasvasokerivaahto, jonne yksitellen kananmunat, sitten kuivat aineet, lopuksi vähän jogurttia sekoitus ja sitten jaetaan taikina kahteen osaan ja toiseen osaan tulee vähän kaakaota. Ja sitten sen jälkeen ladataan nämä vuoroperään sinne vuokaan ja paistetaan. Paistoaika on yleensä semmoinen 45 minuuttia 175 asteessa ja sillä tulee aika hyvä. Mutta jos teette korkeampaa isompaa massaa, niin sitten tietenkin vähän pidempi paistoaika. Se mikä on tämmöisissä kakuissa kiva, että nämä säilyy hyvin, nämä voi pakastaa, että maku itse asiassa paranee parin päivän säilytyksen sisällä. Ei siinä, mä tykkään nauttia tämän aamuisin kahviseurassa, mutta tämähän voi nauttia vaikka teen seuraavaksi illallakin. Ei siinä. No niin, moi moi, nähdään taas.